No niin, nyt on saatu Snowmobile siihen vaiheeseen, että päästään testaamaan. Se ei ole vielä valmis. Eikä siinä ole jarrujakaan, mutta tehdään jarruja tarvitaan. Variaattoriremmi käy kyllä niin kuumana, että mä luulen, että se ei kestä. Että pitää vähän isompi variaattori hommata ja moottoristakin loppuu vähän teho, mutta kyllä se ihan mukavasti silti päästiin testailemaan. Maavaraa on mukavasti. Kaunis se ei oo, mutta pitää sitä vähän kaunistella tuossa kesän aikana. Ensi talveksi mukava peli.